No, nelivarvastassa taas. Taas tälläin pimeissä merkeissä. Vähän mikin kanssa tuossa. Niin mä tiedän, taas on tullut pelattua ja istuttua koneella. Ja en tiedä. Syksy on, mettä sataa, hirveet myrskyt. Tuntuu, että kaikki katuu niskaan. Ja nurkat huminaa vettähän tuolla ulkona sataa nyttenkin. Ja edelleen pimeessä. Pitäisi varmaan joskus saada tuo lamppu vaihdettua, mutta hei, jos te näette mut tässä kuvassa, niin ei pian valittu. Mutta jos ette näe, niin sanokaa. Mä harvemmin omia videoitani kahton. Mä nyt jostain syystä heilu. En tiedä. Nyt on syksy. Edelleen. Tulisi jo se tala. Missä me suomalaiset ei olla tyytyväisiä? Todellakaan. En mä tiedä. Kattelee noita uutisia, niin... En mä tiedä. Jotenkin kaikki vaan... Tuntuu kaikilla muillakin tuleva paskat niskaa. Mitäköhän täällä on maailmalla tapahtunut? Katsotaanpas. Jos tota vähän pienemmäksi, niin näkee mille puhuu. Mä tiedän, katsotaanpas mitäs kotimaassa olisi tapahtunut. Noita vähän uutisia joskus. Mä en jaksa aina purkaa sydäntäni. En mä nyt tiedä. Mä tiedän, pitäisikö mun puhuu unelmien naisesta teille? Mä tiedän kuka se on. Ei ole julkisuuden henkilö. Tässä... Naisessa on kaikki, mistä mä haaveilen ja se on vielä helvetin nätti. Mutta sehän on niin, unelmia ei voi saa. Ja mä oon vähän miettinyt, pitikö mä edes puhua siitä. Tulee vielä mustasukkaisia ihmisiä perään. Mä en todellakaan jaksa niitä enää. Mä jotenkin onnistun aina aiheuttamaan ihmisille mustasukkaisut. Mä en tiedä, miten mä sen teen. Mun ei tarvi monesti olla paikalla. Sano moi. Meillä on kohta joku mustasukkainen nyrkit pystyy. Hei, puhuit mun nakalle, nyt sä oot saatana turppi. Oi vittu, pistää jo välillä vituttaa sellainen. Ei saa edes moi sanoa, tollekin mikä tuttu naama ja joskus yläasteella nähdään. Täällä on vaan morjesta ja tervehtiä. Oi vittu. Tänkö jonkun kanssa pitkä aikaa jutellut vaikka netissä ja tuppee seurustelemaan. No. Sehän heti mustasukkainen poika sitten, älä puhu mun akalle. Jäät heti iskemässä sitä. Herra jästäs, jatka samalla lailla juttelua, onko se varattu tai ei. Jos se haittaa, niin hyppää vittu järveen. Siellä on ainakin viilenne. Ainakin nytti varsinkin, kun veet on ruvennut viilenemään. Sillä ruppaisi tunteet viilemään. Itekin on äkäinen ihminen ja itekin kyllä on se mustasukkainen. Jos joku mun akalle tulisi, mutta en mä ois heti isottelemassa sen kavereille. Hei, juttelit mun akalle, nyt sä et saatana vittu turpa. Vittu sellaiset pistää vituttaa oikeesti. Ei voi tervehtiä, sillä on heti joku mustasukkasen. Jos joku muukin on iskenyt silmänsä, niin voi vittu. Tätä tulee niitä uhitteluja, kun mäkään on mikään iso mies. Ei sitä oikeesti, kun se on joskus niin naurettavaa, vaikka itekin mies on. En kyllä ymmärrä, miten se on mahdollista. Vittu näin hiusten kanssa, satana, kun ne ikinä hyvin. Se ehkä leikata kaikki pois. Nyt ne vasta onkin hölmöstiä. Oi vittu, mutta pysytäänpä nyt tuossa naisasiassa. Mä tiedän. On ne naiset niinkö luomakunnan kauneus ja iloja. Mutta en mä tiedä. Olisahan se niin mukava ottaa munkin unelmien nainen, kun olisahan edes... Mä en oo tavannut sitä koskaan. Mä oon vaan jutellut sen kanssa netissä. Siinä naisessa on oikeesti kaikki. Kaikki, mitä mä oon naiselta pyydän. Tai haluaisin. Mä tiedän. No, unelmiahan ei voi koskaan kukaan saada. Mutta aina voi unelmoja. Ne voi haaveilla vittu ne hiusten kanssa. Tänin pöydältä. Mutta... Silleen, että... Mitä jää? Onhan meillä... Unelmat on tehty unelmoitavaksi, mutta se on ikävä, kun törmää sellaisen mikä unelma. Mä tiedän, onko se väärin sitten. Toivoo vaan, että sais se sitten. Että mietti vaan saas kiertää vaan käet toisen ympärille. Painaa vaan pään toisen hartialle. Kuule toisen hengitys. Kaikki tällainen. Siis, mä tiedän. Mulla mä oon aina ollut hyvä unelmoima ja tarinoima. Mä tiedän. Mun pitäisi ruveta tota mun kirjaakin taas jatkamaan tota tarinoiden maailmaa. Ja ehkä se taas helpottaisi elämää, kun vähän kirjoittaa sitä. Ja... Ois vaan oma itteensä, mitä mä yritän olla, mutta
Mä tiedän. No, mutta pysytään nyt aiheessa, mulla tahtoo nää aiheet aina karata. Mä tiedän. Teki, mä sanoin, että häntä en oo koskaan tavannut, mutta joka tapauksessa, aina kun hän sanoi, että hän tulee vielä tänne joku päivä, niin mulla tulee aina semmonen olotila, että yes, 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 se tulee joku päivä, se tulee joku päivä. Heti sellainen aivan mahtava, se on niinku piristysruiske, satana suoraan suone. Tuntuu heti mieli lähteä satana juoksemaan tuonne juna-asemalle vastaan, mutta en mä tiedä. Kuten näette, pelkkä ajatuskin tästä ihmisestä saa mut hymyilemään. Mä en tiedä, minkä takia. Loppujen lopuksi ihmistä koskaan tavannut. En tiedä. Tytö hymyykin saa mut hymyilemään. Pelkkä ajatuskin. En mä tiedä. Ei sillä. Ei, se vaan on. En tiedä, miten se on mahdollista. Eikä se vaan ole mahdollista sen takia, kun sellaisia on vaan olemassa. Se on. Se vaan on. Kaikkihan me unelmoja jostakin. Mä en tiedä. Mä unelmoja. Mä oon nuori jätkä. Mä haluaisin siltikin jo oman perheen. Ehkä 1-2 kakaraa olisi mukava olla. Kuten on sanonut, kaverit ollaan vaippoja. Vaippaikäisiä lapsia. Mä vaihan seuraavan kerran vaipat lapselle, kun se on oma. Että turha edelleenkään yrittää. Se on nyt sanottu ihan videolla kaiken kanssa kuulle. Mutta mä se nainen, mä saa sitä mielestä. Se pyörii tulla korvien välissä. Se tuntuu, että se on porautunut mun aivoihin. Mutta mä tiedän. Saahan mä unelmoja. Eihän se mitään. Ei, ehkä se on. Ehkä se vaan on niin sellainen, kun se unelmansa törmää. Kyllähän sitten on vaikea saa ajatuksista pois. Mä tiedän, onhan mulla monia unelmia. Kaikkea, mistä me voitais kaikki haaveilla ja miettiä ja suunnitella ja elää elämäänsä päivä kerrallaan. Tiedän. Mullakin unelmat, suuria unelmia, mutta niiden tekoa vaihtaisi vähän. Pitäis vaan saa unelma-alulla. Tiedä, tämän YouTube-videoinkin tekosuunnittelun, että rupesin tekemään, niin meni vuoden päivät. Noista pelivideosta aloitin ja sitten hommasin tämän kamin tähän. Jihii, saa pällistellä itseänsä ruudusta. Mä rupesin vaan ajattelin, että kai se on nyt pärställäkin samaa tehdä. Tai mulla on mitään hävittävää sitten. Musta tuntuu, että se on enemmän tuonut katsojia, että kamiiko nuo pelivideot. En mä tiedä, onko sillä mitään väliä. Mä en tiedä, onko mä nörtti. Mä tykkään vaan pelata. Mulla on hirveetä. Mä haluan myös tietää kaikesta kaiken, mutta kun mä en jaksa satana mennä koulunpenkille. Tom. Mutta silti, mikä siinä on väärin? Mikä siinä on väärin olla oma itteensä? Elää omaa elämäänsä. Joka päivä haaveilla siitä, mistä haluaa. Ja tälläkin hetkellä mä haaveilen vain yhdestä ihmisestä. Mä tiedän. Haaveissa saa elää mitä elää. Lukon tästä videosta varmasti tulee vihaisia vastauksia mulle tonne Facebookiinkin. Kuten olette huomannut, mä oon ruvennut liittää Facebookin kuvannekin sinne. Ja sitten olen ruvennut linkit tänne. Videotkin tulee automaattisesti, kun mä uppaan näitä YouTubeen, niin kaikki mun Facebook-kaverit, niin kiitos vaan kaikille, jotka jaksaa kahtoa näitä, ja mä tiedän, ei niitä kovin moni kylätäjä jaksaa kahtoa, kun aina on tällaista ihme osaamassa puhua taas.com, että outoa läppää ja aina valita hiuksista ja taas pitäisi partaa ja mä tajan kasvattaa parran näin joulun alle, saa juosta saatana joulualla lapsia karkuun. Joulupukki, sulla on naami ja jee, siellä oot poistanut maha, jee. Ei ehkä, en mulla niin pitkä parta siihen mennessä ehti kasvamaan, mutta kahto nytte. Kyllähän se aika hyvin varmaan ehtii kasvaa, kun mä ainakaan oikein jaksa partaa ja jos on oikeastaan mitään syytä, niin eikä sitä kannata ihoa ja sun muuta vahingoitella.
Miksi ihmeessä mä sitä tuhoasia vahingoittelisin? Kaikkea tällaista. Onhan tässä syksy. Sateinen ikävä ja tuulinen. Hirveet myräkät ollut nyt pari päivää. Täälläkin sataa katamalla vettä. Mä tiedän, huomenna varmaan kellarissa kelluu, mutta se on vaan vettä. Se on haittaa mitään, se valuu siellä viemäriin ja plup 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 plup. Et chille. Mikäs tässä? Päivä kerrallaan. Ehkä joku päivä se mun haave toteutuu ja mä saan sen mun elmien näissä. Edes vierelleni. Jos käymään kahvilla. Se on jo sanalle askel siinä eteenpäin. En tiedä. Ehkä jos sä kattoo tämän videon, niin tietää kenen sitä puhuu. Ja on mä sille sanonutkin sen. Sus on kaikki mitä mä naiselta vaadin. Ja plus sä oot helvetin kaunis. Se on siis sen näköinen tyttö, että mun näköinen poika ei uskalla yleensä edes haaveilla sellaisesta. Mä en ookaan ihan normaali. Enkä mä haluu olla normaali. Mä haluu olla oma itteni. Mä tiedän. Ehkä sitten miettikö lähelle, että uskaltaako sitä edes halata, kun saa pelätä, että rikkoo se. Mun tuurilla mä sen kyllä rikon. Niin tuntuu, että kaikki naiset, mutta mun lähelle tulee, niin menee rikkiä. Ihan henkisiä ongelmia sun muuta, mutta mä tiedän. Katsotaan sitten, ai, saako te sormen kipeänä? Vieläkin vähän käsi kipeä, mutta en mä tiedä. Ehkä se vaan. Ehkä mut on tehty unelmojaksi. Mun pitäis ruveta mun ajatuksia kirjoittaankin. Taas aloittaa tuo kirjoitusblogaaminen, niin mutta mä aikanaan tein. Mutta en mä tiedä. Meneehän se nää videollakin. Mutta mä toivotan kaikille hyvää yötä, huomenta, iltaa tai päivää, milloin te nyt tän satutte katsomaan. Ja pistetäänpäs tämä nyt valumaan tuonne YouTuben puolelle.